Hyvä yleisö, tervetuloa tänne juhliin. Se on nyt tehty, mitä koko kesä haettiin, mitä koko kesä odotettiin, ja sehän saatiin sitten aikaiseksi. Ja nyt tämä ohjelma menee sillä tavalla, että mä näitä meidän pelaajia otan tähän puhutteluun. Mutta aloitetaan Henri Puputista, ja minä mielelläni aloittaisin siitä lyönnistä sinne Sotkamossa tässä finaalissa, joka meni siltä takaa läpi. Sinä kerroit jossakin, että silmät kiinni sinne päin. Minä en kyllä tätä usko, mutta oliko se näin? No ei se ihan niin ollut. En keksinyt muuta sanottavaa nyt siinä vaiheessa. Ei ehkä välttämättä ihan yrittänyt sitä, mitä siinä nyt sitten tapahtui, mutta se on mukava sanoa aina lehdille, että yritin just sitä lyöntiä. No niin, näinhän se menee. Mutta sehän oli sellainen lyönti, että koppari meni ensin eteen, sitten sivulle, toisen kerran sivulle, ja vielä yritti taakse, mutta siltikään ei saanut sitä kiinni. Ja mulle tuli sitä mieleen, että sinä itse olisit ainoastaan voinut saada pelaajista kiinni. Mutta se siitä, ja mennään tähän. Minkälaista on ollut nyt tämän voiton, tuplavoiton jälkeen tämä eläminen? No on tietysti vauhdikas kaksiviikkonen siinä, ne kaksi viikkoa siinä mestaruuden jälkeen, niin kyllähän siinä mentiin sinne tänne ja tuonne, erään kapellimestarin sanoin, niin. Mutta nyt sitten on tietysti päästy vähän jo arkeen kiinni tällä viikolla, että ihan hyväkin, että ei jaksa enää juhlia. Nämä tietysti jaksaa, nämä kuuluu asiaan, ja täällä on hieno ja ylpeä olla, kun saa olla ihmisten parissa täällä, niin tämä kuuluu asiaan, tämä jaksaa aina, mutta tässä pitää jo ruveta miettimään, että ensi kausi kuitenkin alkaa meidän osalta jo tämän kuun lopussa, ja työnteko kohti vuotta 2018, niin alkaa toden teolla, että ei passaa liikaa juhlia. No niin, minkälaista se on ollut mestarijoukkueen kapteenina tuo olo tuolla kentällä ja varsinkin ennen peliä ja tietysti jälkeenkin? No ekana tulee tietysti ylpeys mieleen näistä jätkistä ja tästä yhteisöstä, että on tämä niin mahtava paikka pelata pesäpalloa ja ainutlaatuinen paikka, että ei sitä ihmiset ymmärrä ja pelaajat varsinkaan ymmärrä ennen kuin tänne tulee ja kokee tämän, On ylpeä olla tässä ja ylpeä seisoo noiden jätkien kanssa tuolla kentällä ja missä tahansa. Että ilman noita yhtäkään meidän joukkueen jäsentä, pelaajaa, valmennusjohtoa, huoltoa, niin tämä ei olisi mahdollista. Selvä. Kiitoksia Henri, ja nyt tänä päivänä juhlitaan vielä. Näin tehdään. No niin, kiitoksia Henrille tästä. Ja hyvä yleisö, haluaisin erityisesti kiittää teitä yleisönä. Se on tullut tuolta pelaajienkin taholta monta kertaa esiin, että täällä on erinomainen yleisö, erinomaisesti kannustava, ja myöskin sitten fanit ovat hyvinkin sitoutuneita tähän hommaan. Ja tavallaan niin kuin omalta kannalta on ollut hyvä huomata se tuolta kuuluttamosta käsin, että Vimpelissä tunnetaan pesäpallon tilanteet niin hyvin, että ei minun tarvitse eikä kenenkään muunkaan kuuluttaja tarvitse siellä kehottaa, että nyt handua yhteen, niin kuin muutamilla kentillä käydään. Eli olkaa ylpeitä tästä asiasta. Tämä on erinomaisen hyvä asia. Mikko, minkälainen oli tämä toinen mestaruuskausi? No ainakin henkilökohtaisesti niin. Oli ehkä vaikein kausi, mitä on koskaan ollut, että oli loukkaantumisia ja kaiken näköistä mutkaa siinä matkassa, mutta mikä tärkeintä, niin lopputulos oli se, mitä tavoiteltiin, niin tyytyväinen täytyy olla. No niin, sinulla oli tosiaan noita loukkaantumisia. Vaikuttiko ne sitten ihan tänne loppupeleihin asti vai pystytkö pelaamaan tuon lopun jo sitten omalla tasolla? No ainakin lähellä sitä omaa tasoa, että ei sitä hirveästi sitten enää siinä pelin tuoksinnassa huomannut, että toki se vaiva sillä taustalla koko ajan on, mutta ei se peli vaikuttanut kyllä millään lailla. Entä sitten tuo seuraava kausi, siihen pääset ilmeisesti lähtemään sitten jo aika tavalla normaalitilanteesta noin fyysisen kunnon suhteen? No joo, kyllä siihen on aloitettu tekemään kovasti töitä nyt jo, että en hirveästi taukoa pitänyt siinä, että pysyisi semmoinen hyvä tatsi sitten, että ei tarvitse lähteä mitään hirveästi pohjaa tekemään, että rima on tarpeeksi korkealla tällä hetkellä, niin siitä on hyvä jatkaa. Joko osaat yhtään ajatella, miten ensi kausi voisi mennä? No en ole vielä siirtänyt sinne asti ajatuksia, että mennään nyt tämä syksy tästä reenaillaan nätisti ja katsotaan sitten jatkossa lisää. Kiitoksia Mikko sinulle. Kiitos.
Ja hyvä yleisö, ei tarvitse paljon esitellä. Sami Haapakoski. Ainoa meille murheena oli tuo loppusarjan pelien siirtyminen sinulta, kun et siihen pystynyt. Kerropa vähän noista tunteista, mitä siinä oli tuossa, kun, varsinkin kun finaaleja käytiin. No, on se huomattavasti vaikeampaa seurata pelejä tuolta katsoman puolelta, että ei se... No ensinnäkin jännitys on paljon kovempi, mitä se kentällä on, mutta tuskallista. Tuntuuko siltä, että olisit voinut mennä peliin vielä mukaan, jos olisi ollut ihan pakko? Kyllä se aika vaikea olisi ollut, että kävi se yhden pelin kokeilemaan siinä, mutta vamma vaan paheni siitä, että ei se helppoa ainakaan olisi ollut. Niin, sehän teille kovin paljon ollut loukkaantunut uran aikana, että sikäli harvinaista tämä tilanne. No kerro nyt vähän, minkälainen vamma se sitten oli, ehkä joku sitä ei oikein päässyt selvyyteen, se näytti vähän niin kuin tulevan helposti. No joo, siinä pussin pohjaa lähdin hakemaan ja otin pallon kiinni ja rupesin heittämään kotipesän, niin oikea nilkka pyörähti, että sieltä meni sitten vähän osia rikki. Aha, se tapahtui tällä tavalla, sitä ei tunne katsomaan ihan välttämättä ainakaan heti huomattu. Entäs nyt sitten, kun katsotaan eteenpäin, miten ura jatkuu ja miten harjoitukset jatkuu? No kyllä tässä pikkuhiljaa tai on aloitettu kuntouttaa tuota nilkkaa erilaisilla ohjelmilla, että täyspainoisesti ei vielä pysty touhua ollenkaan, että mitään teräviä semmoisia ei pysty tekemään, että lenkillä on pystynyt käymään, että se on positiivista, että pystyy jo hikoilemaan. Kyllä. No entäpä sitten, sinä kuulut näihin konkariosastoihin, nyt niin voi sanoa, ja sitten on paljon nuoria miehen joukkoissa. Miten nämä on sinne hitsautuneet ja minkälainen teidän suhde on tässä suhteessa tämän iän suhteen? No totta kai on meillä nuoria miehiä, ne on ollut jo monta vuotta tässä ringissä, että on se ilo seurata, miten pojat kehittyy tässä meidän mukana ja ottanut hirveitä askelia vuosien mittaan ja näkee se nyt, miten Olli ja Arttukin tuohon joukkueeseen ajautunut noihin loppupeleihin sisään, niin on se mukava katsella. Selvä. Kiitoksia Sami ja jatketaan tätä tämänpäiväistä juhlimista. Kiitos. Ja hyvä yleisö, ei tätäkään pelaajaa enää tarvitse esitellä erikseen. Te tunnette sen ja olette huomanneet hänen taitonsa ja kuulleet hänen ikänsä, ei kerrota nyt siitä sen enempää. Mutta Perttu Ruska nousi varsinaisesti otsikoihin tänä kesänä. Minkälainen kesä noin omalta ja oman ajattelun pohjalta oli tänä kesänä? No varmasti ainakin joukkueen oli aika semmoinen rikkonainen, että kyllähän meillä niin kuin paljon tuli loukkaantumisia ja tuommoiset sen niin kuin vaikeutti meidän tekemistä kyllä, mutta ja henkilökohtaisesti semmoinen, että alkukesästä en ollut tyytyväinen, mutta loppua kohti parani, mutta niin tavoitteeseen päädyttiin, niin täytyy olla tyytyväinen kumminkin. No niin, mä joskus tuolla lehdistötilaisuudessa sanoin, että kysynkin, että kun jouduit aika tiukkoihin paikkoihin noissa sisäpeliosuuksissa, että eikö se jännittänyt? No eikö se jännittänyt? No ei siinä ehdi jännittämään. Että ehkä enemmän tuolla ulkopelivuorojen aikana ehti jännittää, mutta ei siinä lyöntipaikalla näin pysty jännittämään kyllä. Entäpä sitten, kun sinä menet lyöntivuoroon, niin riippuuko se syötöstä, ulkokentän sijoittumisesta vai näistä molemmista, vai mistä se riippuu, minne sinä sen lyöntis pistät? No kyllä niitä aika pitkälti katsotaan ennalta, että ei sinne ehdi enää lyönnin aikana hirveästi muutoksia tehdä, että kyllä ne on katsottu ennalta ne paikat yleensä. Selvä. Entäs miten nyt sitten tämä jatkuu? Mitä ajattelet tulevasta kaudesta ja harjoittelukaudesta? Sinähän käyt lukiova täällä Vimpelissä, eikö? Joo, kyllä käy. Että tietenkin yritetään kehittyä koko ajan paremmaksi pesäpalloilijaksi itse ja joukkueena varmasti tullaan olemaan vielä parempia ensi vuonna. Että niin, tästä kovaa työtä ja kohti ensi kautta. No niin, kiitoksia Perttu. Kiitos. No niin, Jere, sinähän pelasit pääasiassa jokerina. Miten se jokeri voi pysyä siellä näin iskussa, kun ei oikeastaan tiedä koskaan, että milloin sinne kentälle mennään? No totta kai se on välillä hankalaa, jos on semmoinen peli, että oikein mennä päästä lyömään ja kylmät kelit, niin kyllä sinne joutuu vähän töitä tekemään. Entäpä sinulla vähän samanlainen kysymys kuin tuossa äsken, että kuinka pitkälle sä ennakkoon suunnittelet nämä kentälle menot? Joukkuista kai riippuu ja vähän lukkarista. No totta kai niitä nyt vähän miettii, mutta aina tilanteet on erilaisia ja ei oikein tiedä, mitä sinne on tapahtunut sitä ennen, niin joutuu vähän senkin mukaan elämään. Näinhän se varmasti menee.
No minkälainen tämä kesä on ollut toisen mestaruus tai toisena mestarikautena? No en mä tiedä, vähän semmoinen haastavampihan tämä oli kuin viime kausi, mutta hienosti siitä sitten loppua kohta parannettiin ja se päämäärä, mikä laitettiin, niin se saavutettiin. Entäpä sitten tuo tuleva kausi ja sinun omat, onko sulla opiskelut menossa ja niin edelleen? No opiskelut vielä on menossa, mutta sitten kesäksi tänne Pohjanmaalle ja ei siinä sen kummempaa. Ei siinä sen kummempaa, tähän mestaruus riittää. Näin joo. No niin, kiitoksia siitä edelleen. Niin, ihan turha sanoa tuota samaa, että Mikkohan tunnetaan. Mutta Mikkohan tunnetaan erityisesti siitä, että kuinka mennään kakkospuolelta jokeen. Kuinka sinne mennään ja kuinka sitä harjoitellaan? Niin, no ei sitä nyt varmaan harjoitella mitenkään, mutta härmäläisellä luonteella vaan hullurohkia sinne, niin hyvä tulo. Ihan kun totta, että ei harjoituksissa kertaakaan mennä jokeen tuolla tavalla, niin kuin sä meet. No en ole kyllä mennyt ikinä, että sitä voi moni miettiä. Huvittaako sinne mennä kastelemaan? Niin siinä se varmaan on otettu rahousujan kastella, jos ei ole pakko. Minkälainen kausi sinun mielestä on ollut? Sä olet Härmästä kulkenut ja aika monta vuotta jo täällä käynyt. No kaikkihan on erilaisia kausia ja kyllä tämä oli niin kuin poikkeuksellinen, että oli loukkaantumisia ja peliä oli tihiä ja nuoria kaveria tulee koko ajan esiin, niin kyllä tämä on yksi hienoimmista, mikä itselle on jää niin kuin muistoihin. Kyllä. Entäpä sitten tuon tuleva harjoituskausi, onko sinulla siitä sen kummempia ajatuksia vielä tässä vaiheessa? Kahden viikon päästä alkaa, ei sen kummempaa. Kiitoksia sinulle kovasti. Kiitos. Ja Severi Lassila on täällä nyt edessä ja Severillä sama juttu kuin monella muullakin pelaajalla tällä kaudella, eli noita loukkaantumisia vähän tuli, mutta kohtuullisen pian selvisit siitä hommasta. Minkälainen juttu se oikein oli? No, voisi sanoa, että aika pahaa, että ensimmäinen iso loukkaantuminen itselle, että kyllä se oli kauhea kahtoa sivusta. No niin, mutta sitten loppukausi sujuu ilmeisesti niin kuin olit ajatellutkin. Aika lailla joo. Minkälainen sun vähän nuorempana pelaajana olla tässä joukossa mukana? No, kausi kauelta sitä oppii kaiken näköistä ja kyllä noista vanhemmista on iso apu meille nuoremmille. Sinuthan tunnetaan erityisesti ulkopelaajana ja sitähän sä oletkin, mutta sisäpelivastuutakin on tullut ja myöskin tulosta siellä. Mitä ajattelet siitä, vieläkö tätä puolta voitaisiin vähän lisätä? No se on sitten sen aika, kun tulee, että samaapa se on mulle. Eli valmistaudut kuitenkin siihenkin? Joo. Entäs tuo ensi kausi? Mitä ajattelet siitä ja miten valmistaudut? Onko siinä jotakin erityistä? No aina lähdetään parantamaan ja tavoite on tietysti kovaa ja siihen pyrit. Ja se on varmaan? Suomen mestari. No niin, kiitoksia. Ja näin, nopeutta tulee kehiin tässä. Sinähän nyt olet etenijänä todella vahva. Mutta kaudessa oli vähän vaikeitakin hetkiä. Kerropas vähän niistä. No joo, siellä pikkusen tuli jalkavaivaa kesällä, että se tietysti vähän siinä haittasi menoa, mutta ei siinä, se oli tiukkaa kuntoutusta hetken aikaa ja vähän siinä olisi tehnyt mieli tulla aikaisemminkin peliin, mutta ei päästetty irti vielä, mutta ehkä se oli sitten ihan hyvä, että pysyi sitten terveenä noihin loppupeleihin. Näin varmaan kävi. Sinut tunnetaan erityisesti siitä, että sinulla ei ole mitään patenttilyöntiä. Ei mitään yhtä patenttilyöntiä, mutta sinulla on niitä useita. Miten sinä päätät, mikä pistetään tulemaan kulloinkin? No siinä oikeastaan syötöaikana vähän katsotaan kenttää, että mitä siellä tapahtuu ja sitten sen mukaan lyö. Eli tässä niin kuin tuossa Perttu sanoi, että ei sitä paljon lyönnin aikana mietitä mitään, mutta etenijän on sitten, tai kentälle meni on sitä mietittävä vai kuinka?
Niin ei lyönnin aikana, mutta syötöaikana pitää miettiä, että minne lyö. Niin, siinä on tietty ero. Kyllä. Miten se on tämänkin verran monipuolisen repertuarin tuohon kentälle menoon kehittänyt? Harjoittelemalla tietysti. No ei tietysti. Se on, että on monipuolisesti lyöntejä, niin aina, että jos joku lyönti ei toimi, niin sitten on aina joku toinen takataskussa, että mitä voi käyttää ja kokeilla. Niin, näinhän tosiaan tapahtui viime kesänä. Kolme erilaista lyöntiäkin saattoi olla ja vasta viimeinen onnistui. Sehän riittää. No sehän riittää nimenomaan. Minkälainen sinulta tuo kausi, jos mietit sitä kokonaisuutena, niin oli? No joo, kyllähän se tietysti vähän rikkonainen oli meillä, että siinä oli loukkaantumisia useampiakin, mutta toisaalta se oli sitten hyvä sekin, että sinne pääsi nuorempia miehiä kehiin ja sitä kautta sai kokemuksia noista peleistä. Ja tietysti loppukauestakin, kun oli Sami ja Masa pois sieltä, niin Arttu ja Olli pääsi sinne kovaan paikkaan pelaamaan ja hienosti pojat kyllä siellä pelasivat. Se on ihan totta. Kiitoksia Teemu. Kiitos. Näin, tätä nuorempaa kaartia, ja mielestäni näin pitkään haastateltavaa ei ollut sitten Juha Miedon jälkeen minulla, että pitää tuo mikki pitää lähes tuonne kattoon päin. Mutta sinä olet aika vähällä iällä vielä pilattu, mutta pelannut aika pitkään. Minkälainen tausta ja kehitys sinulla noin omasta mielestä on tässä pesäpallossa ollut? No ei, ihan semmoinen normaali tästä pimpeliläinen kehitys tästä omasta pitäjästä ja sitten pikkuhiljaa ylöspäin. No niin, ja sitähän mentiin viime kesänä vähän pikkuhiljaa ylöspäin, eli pääsit kokeilemaan tuota kopparin paikkaa. Miltä se tuntui tulla ensimmäiseen Superin peliin? No, aika lailla jännitti, mutta ei, kyllä se sitten siitä pikkuhiljaa meni ohi, ja ei ihan mukavalta se sitten tuntui. Mitkä arvelisit, että sinun omat vahvuutesi tuossa pelissä on? No, en tiedä. En nyt tässä paljasta niitä vielä. Tämä oli hyvin tyypillinen vimpeliläinen vastaus, ei paljasteta liikaa tätä. Mutta minkälainen, sähän tietysti tuossa joukkueen mukana olit sitten jossakin määrin, miltä se tuntuu sitten tämä vanhempien pelaajien ja nuorempien pelaajien keskinäinen rooli siinä? No totta kai, niin kuin paljon oppia sai ja ihan mukavaahan se oli sitten, totta kai, ei siinä mitään. Entäs ensi kautta varten, valmistaudutaan parhaaseen? No joo, totta kai. Parhaasti tehdään ja toivotaan, että jos tulee tarjetta, niin sitten pystyy parhaan mukaan joukkuetta auttamaan. Selvä. Kiitoksia, Elmeri. Kiitos. Minkälainen tämä kakkospelinjohtajan rooli, onko sillä jotakin yleistä roolia sillä tavalla joukkueesta toiseen vai onko siellä kussakin joukkueessa aina sama? Eli mikä se on sinulla? No varmaan monella joukkueella on erilaisia, mutta mulla nyt on aika lailla tämä 8 vuotta ollut sama. Samanlainen rooli ja niin se on siinä sitten hioutunut pikkuhiljaa. No, kerro nyt vähän, mikä se rooli tai mitä sinä siinä roolissasi teet? No tietysti se näkyvin rooli on se mailan kautta melan tiputtaminen, mutta taka-avut muutenkin siinä. Se on monimuotoinen rooli. Sinähän pelasit aikaisemmin ja vielä täällä Vimpelissä Superissakin ihan hetken aikaa. Eikö ole yhtään tehnyt mieli pelata? No ei ole kyllä tehnyt, että kyllä ne pelihommat on nyt jäänyt. Mutta niistä on varmasti apua tuossa hommassa. Ja sitten sen verran, kun siellä on sitä melaa ja mailaa, mikä sitten näillä on erona ja mitä tällä melalla nyt sitten, onko se vain näkyvyyden takia? No ei ole näkyvyyttä, että siinä on sanotaanko semmoinen, siinä on niitä eri värejä, niin niillä pystyy helpommin näyttämään lyöntisuuntia sun muita, että se niin sitten värien ja asentojen mukaan sitten määräytyy se lyönnin suunta ja tällainen, että se on niin kuin vaikeampi selvittää ja sitten sitä kautta se on niin kuin ehkä parempi. No katsomusta näyttää, että tämä mailamiehen rooli on tarkka, eli siinä on oltava kyllä täysin hereillä, eikö? No joo, kyllä siinä pitää hereillä olla, että ihan samalla lailla pitää asennoitua niin kuin itse menisi pelaamaan. Selvä. Kiitoksia Jussi tästä ja sitten kohta me saadaan koko joukkue kerralla tänne eteen. Kiitos. Ja nyt mä lupasin nämä, jotka tänne keppien kanssa joutuivat tulemaan ja otetaan tässä nyt Janne ensimmäisenä.
Keppiin se päättyi tämä kausi. No näinhän siinä kävi. Ei. Oliko tämä vamma jo sitten tuossa, ja varmaan olikin jo tuossa ihan loppuun päässään näkyvissä. Minkä tyyppinen se oli? No aika lievä vamma, että kierukan repeämä ja eilen aamuna poistettiin ja olo on kyllä tällä hetkellä hyvä. Entäs pelikunto tällä hetkellä? No 3 viikkoa pitäisi huilata vielä, mutta sitten ruvetaan reenaamaan. No niin, entä sitten tuosta koko kaudesta, minkälaiset mietteet jäät? Sinähän löyt 100 juoksua ja se taisi olla muuten sinun ennätyksesi ja tavoitteesikin. No joo, se... No joo, se oli sen aset itselle tavoitteeksi, että 100 olisi joskus kiva lyöä ja nyt se tuli. Ei siinä mitään, kausi oli, no oli sillä heikkojatkin hetkiä, mutta muuten ihan tosi loistava kausi, ei mitään. Ja ensi kaudella jatketaan? Luultavasti joo. No niin, ja sitten Matias tässä, satuin siinä katsomassa olemaan kyllä ihan sillä kohdalla, kun Matias sen jalkansa loukkasi. Tuntuiko se heti, että tämä homma on nyt paha? Joo, kyllä sen tunti heti siinä, että jotain meni poikki, että kyllä se otti aika kipeä. Entäs nyt, mikä on tilanne tällä hetkellä? No viime tiistaina oli leikkauksessa, että nyt on kuntoutus alkanut, että päivä kerralla. Mitä sanot siitä osasta kautta, jonka ehdit pelata? No mitä siitä, pelit meni ihan hyvin, että kyllä se olisi ollut mukava loppupeleissä vielä olla, mutta urheilu on tämmöistä, välillä sattuu ja tapahtuu. Näin, kiitoksia. Mutta mennään nyt sitten vielä ihan pelaajittain tämä joukkue tässä, joka meillä on edessä, niin läpi. Ja katsotaan siinä vähän noita saavutuksia. Eli joukkueen kapteeninahan oli Henri Puputti, joka valittiin vuoden pesäpalloilijaksi. Ja tästä vain eteenpäin, Teemu Isoketo, melkoinen etenijä. Ja sitten Mikko Kanala, pudotuspelien arvokkain pelaaja. Mikon roolihan on vähän jokalainen, eli kaikki hommat sujuu. No Janne vielä, kerran sieltä kättä pystyyn. Tuomo, eli Tuomo Lönnmark, eli Lönni on pois. Samoin on Janne Heimonen, mutta totta kai meidän on mainittava, että Janne Heimonen on vuoden lukkari. Edellinenhän vuoden lukkaruus tuli vuonna 60 Markus Lakaniemen toimesta. Markus ei täällä näissä vanhoissa mestareissa taida nyt mukana olla, mutta näin kauan se kesti, mutta tulihan se sieltä. Ja sitten Sami Haapakoski. Viime vuoden pelaaja, eli vedolla nyt näitä pelaajia täällä on, jotka ovat hyvin menestyneet. Ja sitten mies, josta puhuttiin ehkä eniten loppujen lopuksi koko kesänä. Perttu Ruuska, vuoden poikapelaaja. Ja Matias Rinta-aho. Ja sitten ulkopelin hanskahirmu Severi Lassila. Olli Heikkala on poissa. Elmeri Anttila. Jere Saukko. Ja sitten mennään pelijohtoon. Sami-Petteri Kivimäki, vuoden pelijohtaja toista kertaa peräkkäin. Ja Jussi Haapakoski, kakkospelijohtaja. Tässä tämä joukko, tämmöinen ydinjoukko, joka tuolla aina saarikentällä silloin kun kiilaan ja sinne kentälle tultiin, niin nämä pelaajat olivat tässä. Unohdinko jonkun? No niin, kyllä. Niin,
en minä unohtanut sitä, mä vaan kokeilin, että saako se Mikko sieltä sitten tultua esiin, ja sai ihan. No niin. Ja sitten vielä kuitenkin, Taneli Lassila siellä meidän tulevia suurpelaajia. Toki meidän on mainittava myöskin, että Arttu Ruuska, joka ei ole paikalla, oli tässä joukkueessa mukana pelaamassa.